Kolmas asia, miksi juuri minä? Minkä takia minä olisin hyvä ehdokas Kymenlaaksosta? Ensinnäkin näissä vaaleissa tietysti ihan perusasetelman pohjalta on todennäköistä, että keskustan kannatus nousee ja jopa uusia paikkoja keskustalle voi tulla vaalipiiristä. Samaan aikaan ehdokasasettelu on sellainen, että todennäköisesti myös uudet ehdokkaat saa realistisen mahdollisuuden tulla valituksi, koska vanhoja on paljon jäämässä pois keskustasta ja muista puolueista näillä näkymin. Ja miten itse ajattelin tulla valituksi kansanedustajaksi? No ensinnäkin keskustan täytyy valita minut ehdokkaaksi. Se on ensimmäinen vaihe ja siksi tämä video nyt. Mut aion tehdä ehdokaskampanjan, joka saavuttaa tosi laajan yleisön ja aivan uudenlaisen yleisön suhteessa siihen, miten keskusta Kymenlaaksossa aikaisemmin on vaalikampanjoita tehnyt tai keskustalaiset ehdokkaat. Eli tulen tavoittelemaan merkittäviä yleisömääriä sosiaalisen median kautta, YouTubea, muita somekanavia hyödyntämällä, tuoden esiin omaa poliittista ajattelua, tuoden itseäni brändinä tai nimenä näkyväksi ja tunnetuksi, sitä kautta saavuttaen vaaleissa tunnettuuden, jossa potentiaaliset keskustan äänestäjät koko Kaakkois-Suomen vaalipiirissä tunnistaa mut, tietää 90% heistä on nähnyt nimen jossakin ja osaa yhdistää näihin vaaleihin ja positiivisiin asioihin keskustaa koskien. Ja vähintään 20% on tutustunut mun ajatuksiin ihan katsomalla videoita, lukemalla blogitekstejä tai seuraamalla somesyötteistä mun julkistamia ajatuksia. Tämä on tehtävissä. Se vaatii paneutumista ja panostusta ja se työ on aloitettava nyt heti. Lopputuloksena kuitenkin niin pystyn saavuttamaan sellaisen näkyvyyden, että saan nimen tunnetuksi positiivisin mielikuvin ja ihmiset sitten vaalipäivänä päätöksiä tehdessään, ehkä myös vaalikoneissa tuloksia katsellessaan, niin kääntyy äänestään mua. Ja noin henkilökohtaisella tasolla mulla on muuten hyvät edellytykset koko vaalipiirin alueella. Mulla on Lappeenrannassa paljon taustoja, opiskeluajoilta ja muuten. Sekä myös tuonne Etelä-Savoonkin on verkostoissa tuttavia ja yhteyksiä ammatillisesti ja yhdistystoimintojen kautta ja muutenkin. Joten on niin kuin helppo päästä sitten eri puolilla laajentaa verkostoja ja hankkimaan näkyvyyttä ja niin poispäin. Tämän somepainotteisen ja hyvin perustellun asiapolitiikan tueksi sitten rakennetaan kampanjassa tietysti ihan perinteisiä torikäyntejä ja tapahtumavierailuita ja ihmisten tapaamista. Yhdet ihmiset tavataan toreilla, toiset ihmiset tavoitetaan somessa. Perinteisen median kautta en lähde kovin massiivisesti ilmoittelulla ja muulla maksullisella toiminnalla kampanjoimaan, koska sen kustannushyöty on aika huono. Perinteinen media on sirpaloitunut, se on kallista, sillä tavoittaa aika heikosti ja siellä saa rahalla ostettua näkyvyyttäkin hyvin pienen hetken vain. Ihminen vilkaisee lehtimainosta tai kuulee taustahälinässä radiomainoksen. Sinne ei montaa lausetta asiatekstiä mahdu, minkä haluaa tuoda läpi ja se ei erotu massasta, se ei herätä mielikuvia. Eli omasta mielestäni vähän poikkeavaa, tosi nykyaikaista, mutta perinteiseen kymenlaaksolaiseen keskustapolitiikkaan poikkeavaa kampanjaa lähden tekemään, mikäli minut valitaan. Ja sillä on hyvät onnistumisen edellytykset. Sen kautta saadaan Kymenlaaksosta keskustalainen kansanedustaja ja me saadaan näitä asioita yhdessä ajettua eteenpäin, mitä tässä luettelin, ja monia, mitkä jäi luettelematta. Poliitikkona olen tosi yhteistyökykyinen ja kuitenkin voimallisesti uskallan ajaa myös omia ajatuksia ja ideoita. Eli en pelkää nousta seisomaan, puhua, tuoda ääneen julki sitä, mitä mielessä on ja minkä oikeaksi ja hyväksi koen. Ja näillä edellytyksillä niin olisin kyllä hyvä edustaja Kymenlaaksosta tonne Arkadianmäelle 4 vuodeksi vähintään. Kiitos.